Out of Africa on jo vuosia panostanut aitoon, intohimoiseen esirukoukseen tämän kansakunnan puolesta sekä seurakunnan varustamiseen. Nyt intohimonamme on herätys Suomessa ja koko maailmassa. Uskomme, että kristittyinä olemme astumassa sisälle tärkeimpään aikakauteen, jonka maailma on koskaan kokenut. Jumala tulee vuodattamaan herätyksen tulvan meidän päivinämme. Tuo herätyksen tulva on Hosean ennustama kevät- ja syyssade. Herran kunnian tuntemus on täyttävä maan, niin kuin vedet peittävät meren, niin kuin Habakuk ennusti. Se on oleva maailmanlaajuinen herätys, ja Suomella on oleva siinä ratkaiseva rooli. Out of Africa on järjestänyt jo useamman vuoden ajan reilun viikon mittaisen apostolisen konferenssin. Monet ovat hyötyneet opetuksesta ja rohkaistuneet omassa elämässään ottamaan askelia toteuttaakseen Jumalan heille antamaa kutsua. Tavoitteenamme on ollut nostaa johtajien sukupolvi, joka olisi perusteellisesti valmennettu sanassa ja hengessä ja valmis muuttamaan asioita kansakunnassa henkilökohtaisesta hinnasta välittämättä. Näissä konferensseissa ei ole kysymys Out of Africa palvelutyön kehittämisestä, vaan Jeesuksen Kristuksen valtakunnasta. Se ei ole julistus pimeyden voimille. The Lordship of Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen herrautta. And we got it. Amen. Amen. Everybody's going to pray, so we're all going to pray together, and then everybody is going to make some declaration to Jesus Christ of His victory, His power, His majesty, His authority. And we got it. Apostoliset konferenssit käsittävät 7 päivää voimallista opetusta aamusta iltaan. Koko koulutuksen ajan on myös dynaamista esirukousta ja väkevää ylistystä. Seurakunnan on tuotettava miehiä ja naisia, joilla on todellinen Jeesuksen todistus, joka on profetian henki. Olemme innostuneita nähdessämme sen dramaattisen muutoksen, mikä on tapahtunut niin monen ihmisen elämässä. Jumala haluaa nostaa sotureiden armeijan, jolla on sama henki kuin Mooseksella ja Elialla. He ovat myös palvelijoiden armeija, jolla on sama sydän kuin Joonatanilla ja Joosualla. Pyrimme kouluttamaan ihmisiä, jotka kääntävät kuolleen uskonnon ja uskonnollisten perinteiden suunnan, tulemalla uudeksi viiniksi tässä sukupolvessa. The practice of winning the lost, the practice of making disciples, the practice of going out and establishing the kingdom is really no different in any of the countries that we minister in and actually in anywhere in the world. Jesus said, go into all the world and preach the gospel to every creature. And preaching the gospel to every creature doesn't just mean winning souls. It means making disciples. And that's the key. And disciples are made through basically what I call friendship evangelism. It's far more important to befriend people, to invest in people's lives, to know where they're coming from, and to be at their level, speaking and ministering into their lives, the necessities of life if need be, so that you win them with the gospel of Jesus Christ. And having won them, disciple them, raise them up to be effective, powerful vessels of ministry. Tarvitaan maailmanlaajuinen nuorisoliikehdintä. On sukupolvenvaihdoksen aika.
Nuoret ovat kyllästyneet maailman mukavuuksiin ja huolettomuuteen. He etsivät haasteita ja haluavat antaa elämänsä johonkin tarkoitukseen. Ei ole sen suurempaa tarkoitusta kuin Jeesus Kristus. Hebrealaiskirja 6:19. This hope we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast, and which enters the presence behind the veil. Jonka me pidämme niin kuin vahvan ja lujan meidän sielumme ankkurin, joka ulottuu sisälle hamaan niihinkin asti, jotka esiripun sisälmäisellä puolella ovat. Where the forerunner has entered for us, even Jesus, having become high priest forever, according to the order of Melchizedek. Johonka edellä juoksijan meidän edellämme mennyt sisälle, Jeesus, Melkisedekin säädyn jälkeen, ylimmäiseksi papiksi tehty iankaikkisesti. The moment that the Lord Jesus died on the cross. Sinä hetkenä kun Herra Jeesus kuoli ristillä. On that altar, that veil was torn. Alttarilla silloin esirippu reväistiin. And he is our high priest. Hän on meidän ylimmäinen pappi. And so with his own blood he entered into the holy of holies. Joten hän itse omalla verellään kävi kaikkein pyhimpään. And made atonement for us. Ja teki sovituksen meidän edestämme. Eihän helikopterissa coming in his cloud. Vaan hän tulee pilvessä. And we are the cloud. Ja me olemme se pilvi. Yeah. How do you expect to see Jesus? Do you think one day he's going to come through the clouds up there in the sky? Miten odotat näkeväsi Jeesuksen? Luuletko, että hän tulee tuolta pilvistä? Where is he going to come? Mistä hän tulee? How is he going to come? Miten hän tulee? Amen. Meidän kauttamme. What did the Lord Jesus do for 40 days? Mitä Herra Jeesus teki 40 päivän ajan? For 40 days he was with his people. 40 päivän ajan hän oli omiensa kanssa. He lived with them. Hän eli heidän kanssaan. He walked with them. Kulki heidän kanssaan. This is after his death. Ja siis hänen kuolemansa jälkeen. This is in his resurrection. Hänen ylösnousemuksessaan. Mount of Transfiguration. He said, there's some of you, you're going to before. You die. You're going to see the kingdom of God coming in real terms. Niin kuin hän sanoi opetuslapsilleen, täällä on joitakin, jotka eivät maista kuolemaa ennen kuin he näkevät Jumalan valtakunnan tulevan voimaa todellisesti. Took Peter, James and John. Hän otti Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen. Climbed up the mountain. Nousivat vuorelle. The cloud came. Ja pilvi tuli. Moses and Elijah. Mooses ja Elia. Wonder why Moses and Elijah? Miksi juuri Mooses ja Elia? I want to tell you why. Maybe tomorrow afternoon. Minäpä kerron teille ehkä huomisilta päivällä. The Lord Jesus was glorified. Herra Jeesus, hänet kirkastettiin. Transfigured. Ja hän muuttui. And there are his church, Peter, James and John. Ja siellä oli hänen seurakuntansa Pietari, all Johannes, together. Jaakob yhdessä. All together in one place. He olivat yhdessä koolla. Everything the Lord Jesus did was to teach and to show us the reality. Kaikki mitä Herra Jeesus sanoi ja teki, hän teki sen opettaakseen meille todellisuudesta. Everything he did was like a preview. Ja kaikki oli ikään kuin tämmöinen vilkaisu, silmäys. He did it and then he made it real. Hän teki ja osoitti sen todelliseksi. He died and he rose again. Hän kuoli ja nousi kuolleista jälleen. That's why we have resurrection. Sen takia mekin saamme kokea ylösnousemuksen. Because Jesus has done it for us. Koska Jeesus teki sen meidän edellämme. He healed the sick. Hän paransi sairaat. He showed the disciples. Hän näytti opetuslapsille. And he said, you go do it. Ja sanoi, menkää tekin tekemään. I give you authority, you go do it. Minä annan teille vallan, menkää. And they did it. Ja he menivät parantamaan. He cast out demons. Hän ajoi ulos perkeleet. Then he said to the disciples, you do it. Ja hän sitten sanoi perässä, menkää te ja tehkää samoin. They did it. Ja he menivät, tekivät. He raised the dead. Hän nosti kuolleet. Then he said to his disciples. Hän sanoi opetuslapsilleen. You go do it. Menkää tekemään samaa. And they did it. He menivät ja tekivät. Peter did it. Pietari teki niin. Because he did it first and showed them. Koska hän ensin teki niin ja näytti heille. He established, he did it and he established it. Hän teki ja laski perustuksen kaikelle. Tosi
ihan tunnen ja koen, että Jumala on kuttunut olemaan tavallaan siinä niin kuin hänen tahossaan, siinä hänessä ja tavallaan ikään kuin, niin kuin menemään sinne, minne hän ikinä niin kuin kulettaa ja olemaan tavallaan kaikkea sitä, mitä hän niin kuin haluaa, että minä niin kuin olen.